yrittämisen verot alas. Pääomaverot ylös. Tarvitsemme perustulon. Ei, tarvitsemme perustilin. Lapsilisät. Lapsilisät. Peruskoulu. Maksuton koulutus. Ja oikeusjärjestelmä. Vapaus ja oikeus. Sano suoraan, sä oot porvari. Tietenkin mä oon pari, mutta sä oot vielä pahempi kompari. Mitä vikaa siinä sitten? No on siinä aika paljon, kun ei ymmärrä, miten yhteiskunta toimii.